Mega-auton uutisminuutti, aiheitamme tänään. Iikka Kangasniemen tunnelmat voitokkaalta Kouvolan reissulta. Pelikanssin pukukoppi live Instagramissa. Iikka Kangasniemi avasi KK:ta vastaan maalihanansa. Osuma jäi ottelun voittomaaliksi. Eilistä jäi erittäin hyvät fiilikset, että voitto maistui tosi hyvältä. Tosi hyvältä ja loppuun taisteltiin hienosti se alivoima pois siitä vielä. Ja itsekin pääsin maalien makuun ja maistui erityisen hyvältä tollaiseen paikkaan. Pelikans järjestää Instagramissa Pukukoppi-live virtuaalitapahtuman tänään torstaina. Lähetyksessä mukana muun muassa päävalmentaja Tommi Niemelä sekä kapteeni Hannes Björninen. Kysymyksiä voit lähettää Pelikanssin Instagramin kautta. Kotipelit jatkuvat huomenna perjantaina kello 18.30. Vieraaksi luistelee Tampereen Ilves. Tervetuloa!